Hello, tänään haluan käydä Bill Gatesin karttaa kahdesta syystä. Sen tiedot on Astrobankissa, ne on julkiset. Ja toinen syy siihen on, että hän on todella hyvä esimerkki siitä, kuinka korkealle ihminen voi päästä, jos seuraa omia tähtiohjelmia. Aloita siitä, että katso hänen luonnetta. En katso sen sillä perusteella, että jossakin joku planeetta on. Tämä on mun mielestä vähän väärin. Ja ei kuvaa todellakin niin kuin kaikkea ihmisen elämän osa-alueita, vaan aloitan siitä, että katon, miten hänen planeetat muodostuvat, minkälaisen kuvion hänen planeetat muodostuvat tähtikartalla. Tässä me nähdään meillä johtava planeetta Uranus. Meidän viimeinen planeetta on Saturnus ja meidän kahvaplaneetta on Kuu. Eli suurin osa henkilökohtaisista planeetoista muodostui tuonne alas, tuonne, mitä tarkoittaa, että tämä henkilö on todella määrätietoinen. Hänellä on selkeät tavoitteet, selkeät suunnitelmat. Hän todellakin tietää, mitä hän haluaa. Myös tämä kuva henkilö, joka todella hyvin osaa ottaa muiden resursseja ja käytä niitä hyväksi. Eli hän käyttää muiden resursseja itsensä hyväksi. Hänen kahvaplaneetana me nähdään, minkälainen tavoite hänellä on, miksi hän tekikään tämän. Hänen oma tavoite on henkilökohtainen intressi, mitä todistaa tuo rapu, jossa on nouseva merkki. Henkilö, joka seuraa vain omia intressejä. Myös kun planeetat kokoontuvat tähän, tarkoittaa, että tämä henkilö todellakin menee päämäärän luo. Hän ei välttämättä välitä muista ihmisistä, eikä niin kuin, hänen empatiakyky voi olla aika matala, jos hän seuraa sen päämäärän, mitä hän on asettanut. Uranus kärjessä ja vielä ensimmäisessä talossa tarkoittaa, että hän haluaa muuta tämä maailma, mutta itsensä hyväksi semmoiseksi, mitä hänellä on mukavaa. Viimeinen planeetta on Saturnus. Tarkoittaa, että hänellä on siihen keinot. Hän on järjestelmällinen, hän osaa käyttää aikaa ja hän ei epäile. Hän seuraa se, mitä on suunniteltu. Tämä on tärkeä tietää Bill Gatesista ennen kuin me jatketaan. Ja me jatketaan sillä, että mä katon, onko hänessä enemmän tulta, eli minkälainen luonnonpiirre hänellä vielä on. Tässä me nähdään, hänessä on enemmän tuliplaneettoja, tulimerkkejä, joka todellakin tarkoittaa, että hän on ihminen, jolla on hyvä mielikuvitus, ihminen, joka pystyy suunnittelemaan uutta, joka pystyy syttymään ajatukselle ja viemään se eteenpäin. Hänellä voi olla aikamoiset ajatukset. Hänellä on myös vielä kahta. Hänessä on myös vettä, eli tarkoittaa, että hän on muuntuva ihminen. Ja hänellä on myös ilma, tarkoittaa ihmistä, joka on suunnattu luomaan erilaisia kumppanuussuhteita ja todella hyvä siinä tiedonvaihtotaidossa. Todellakin hänellä on nollassa toi maa. Maa on kaikki materiaalinen, mitä on aika jännä. Hänellä se on puuttuva. Epäilen, että hänellä on joku partneri tai todennäköisesti hänen perhe, joka korvaa tämän puuttuvan osan. Tässä on hänen merkit myös siinä, että onko ne alkumerkit, seuraava merkki tai sitten muuntuva merkki. Hänellä on seuraava, eli keskimerkkiä 6.
tarkoita ihmistä, joka on todella hyvä jatkamaan asioita. Hän pystyy jatkamaan niin kauan, kunnes hänen päämäärä on saavutettu. Toki tässä on se ongelma, muuntuva merkki on nolla. Hän on todella huono saavuttamaan ja lopettamaan asioita. Hän pystyy jatkamaan ja jatkaa, mutta ei lopeta niitä. Samoin hän on hyvä aloittamaan asiat, keksimään uutta, inspiroimaan muita ihmisiä. Tästä voin sanoa, hän tarvitsee jonkun, joka hänen puolesta lopettaisi hänen projektit, vie ne loppuun. Se taito hänellä puuttuu. Sitten me katsotaan, onko planeetat taivaan ylhäällä tai taivaan alla. Tässä me nähdään, että suuri osa planeetoista on taivaan alla. Se kertoo ihmisestä, joka on introvertinen, itsensä keskittynyt. Hän ei tarvitse muita ihmisiä siihen, että saavuttaa päämäärän ja menee omia tavoitteita kohti. Hän tekee kaikki itse. Hänessä on myös tasapuolisesti planeetat vasemmalla ja oikealla, eli itä ja länsi. Hän sekä on itsensä keskittynyt, ego, eli vahva ego, mutta myös hän tekee asioita muiden hyväksi. Kuten me nähdään Microsoft-ohjelmalla, se on tehty muiden siihen, että muut ihmiset pystyvät käyttämään sen ohjelman ja hyödyntämään siitä. Tästä aika paljon saimme tietää hänen luonteesta, ilman että mä edes katson niitä planeetoja. Seuraavaksi, mitä mä aina katson ihmisissä, on se, minkälainen perhe ihmisellä on. Se kertoo aika vahvasti, missä ympäristössä ihminen on kasvanut ja miten hän on kehittynyt siinä. Tässä on perhetalo. Siinä on heti 4 planeettaa. Tarkoittaa, että hänen perheessä hänellä on todella tärkeä ollut oma perhe, omat juuret. Tässä on vaaka, eli planeetan kärki on vaassa. Perhe on todella ollut sosiaalinen. Perheellä on todella hyviä yhteisöä, kavereita, ihmisiä, joista voi hyödyntää. Myös siihen 4. talon menee Skorpioni, joka tarkoittaa, että perhe todella hyvin voi mennä todella hyvin voi hyödyntää muita ihmisiä ja ei välttämättä välitä muista, kun seuraa omia päämääriä. Koska 4. talon kärki on vaassa, me katsotaan myös Venuksen, missä Venus on. Venus on tuossa Skorpionissa, eli tarkoittaa, että se, miten perhe on tienannut rahaa, voi olla myös aika raat menetelmät, mutta myös voi tarkoittaa, että hänen perheessä on harrastettu okkultismia tai selvänäköisyyttä tai käytetty hyväksi selvänäkijä tai jopa astrologia, koska mä epäilen, että Bill Gatesin kartta on käyty läpi jo hänen syntymästä asti. Katsotaan hänen äitiä. Tai hetkinen, ei. Katsotaan häntä itse. Tämä on mielenkiintoisempi noin. Eli tässä me nähdään hänen sielun aurinko. Minkälainen hän on sieluna. Eli ei kroppana, ei fyysisesti, vaan niin kuin henkisesti. Se on ihminen ensinnäkin, joka on, se on sielu, joka jo ennen tätä syntymää on saavuttanut jonkunlaista mystistä tietoisuutta, jonkunlaisia tietoja. Ja todellakin seuraa omia päämääriä ilman, että välittää muista. Koska aurinko on Skorpionissa, niin katsotaan Pluton. Pluton on toisen talon kärki. Aurinko on 4. talossa, mitä tarkoittaa, että kun ihminen syntyy tähän, niin hänen tavoitteet on myös jotenkin niin kuin muuta tätä maailmaa. Ja hän syntyi 4. talossa, mikä tarkoittaa, että hänen sukujuuret on kaikista vahvemmillaan ja hänelle tärkeät. Katsotaan vielä.
Pluton on tuossa leijonassa ja toisessa kärjessä. Hän on syntynyt todella rikkaassa perheessä, vaikutusvaltaisessa perheessä. Hänen perheessä on todennäköisesti ollut poliitikoja ja vahvoja, ja vielä niin kuin leijona on tässä. Eli hänen perheessä on vahvoja poliitikkoja ollut. Voitte tarkistaa, mä oon itsekin tarkistanut huvin vuoksi, tämä on totta. Hänen onko pappa, eli isoisä, tai jotakin on ollut, onko se ollut hallituksessa tai kaupunkihallituksessa, jossakin hallituksessa hän on ollut. Sitten me katsotaan myös se, että Pluton yhdistyi tuohon Jupiterin. Hänen perheessä on todella hyvin tietoisia laista, ja todennäköisesti joku perheen jäsenistä voi olla vaikka juridisesti tai tai toimia käräjäoikeudessa. Mitä kanssa sitten jälkipäin, jos tarkistaa, niin se todistaa asian. Venus. Katsotaan hänen äitiä. Hänen äiti on tuossa 9. talossa. Se on matkan talo, mutta myös se on talo, joka tarkoittaa lakia, yhteistä lakia. Ja hän on ollut aika vahva, todella niin kuin semmoinen määrätietoinen, vahva ja tulinen ihminen, joka todellakin tulee näin ja voita hänen äiti. Mitä jälkipäin voitte lukea todista, kyllä hänen äiti on ollut laioikeudessa toiminut. Sitten katsotaan hänen isä. Hänen isä on ollut kanssa enemmän perhesuuntautunut esi-isät, eli hänellä tämä Saturnus 4. talossa voi tarkoittaa todella vahvat sukujuuret, varsinkin yhdistyksenä tuohon Venuksen, mitä tarkoittaa, että tämä perhejuuret on vahvat. Ja koska tässäkin on aurinko, niin voisin epäillä, että tämä on jopa karma. Eli Bill Gates on syntynyt tässä perheessä ennenkin, ja niillä on vahva semmoinen kierre siinä, koska tässä on Skorpioni, isän, hänen oman, ja vielä Neptunuksen planeetat. Eli nämä perheet todellakin niin on tietoisia siitä omasta sukujuuresta ja puhuu niin kuin henkisestä sukujuuresta eikä vain niin kuin sukupuusta. Puhutaan nyt ihan sitten Bill Gatesista. Niin kuin sanoikin, hänen perheasiat ja on todella tärkeät. Hän on syntynyt rikkaassa perheessä, jossa on ollut poliitikkoja, jossa on ollut lakimiehiä. Hänen perheessä on todennäköisesti myös harrastettu joku okkultismi tai on käytetty astrologian selvänäköisyyttä. Ja sitten osattu käyttää niitä myös lain nimessä hyväksi, oman hyväksi. Hänen perhe on mennyt eteenpäin, ei ole välittänyt muista. Eli hän on oppinut jo siinä sen, että omia tavoitteita voi saavuttaa keinolla mitä hyvänsä. Katsotaan, missä on kun missä on leijona. Leijona just on hyvin tuossa ensimmäisessä talossa ja toisen talon kärjessä. Kyllä, hän on luotu syntymään rikkaassa perheessä. Todellakin. Ja se on ollut syntymään asti ja myös kun tässä on se Jupiter, niin tarkoittaa, että hänen omaisuus laajenee. Eli hän tuo perheessään vielä enemmän omaisuutta ja kunniaa. Ja todellakin hänen perhettäkin tunnetaan just hänen oman nimen perusteella. Eli hän tekee perheestä ja kuuluisan. Jos katsotaan ihan karmallisesti, eli tässä hän on niin kuin hänen alku. Mutta katsotaan ihan karma. Eli tässä on Ketu.
Tässä on ketu. Ketu on 9. talo ja kaksoset. Ketu tarkoittaa se, mitä hän on tuonut edellisestä elämästä ää, tähän elämään. Ja semmoinen niin kuin matkalauku edellisestä elämästä. Siellä on turhia tavaroita, siellä on hyviä tavaroita. Elämän alussa hän, elämän alussa hän käyttää sen matkalaukun vielä hyväksi, ennen kuin siirtyy niin kuin omiin korkeisiin tavoitteisiin. Eli kun ketu on 11 talossa, tarkoittaa, että hänellä on todella vahvat sosiaaliset sidet. Hänen elämän alussa kaikki kaverit, kaikki sosiaaliset yhteisöt on todella tärkeät. Voisin sanoa vielä senkin varsin, että todennäköisesti hänen perhe vaikutti siihen, minkälaiset yhteisöt hänellä on, minkälaiset kaverit hän on. Perhe vaikutti siihen, mihin kouluun hän menee. Eli kaikki, niin kun, mitä nyt elämän alussa Bill Gates aloitti, tapahtui niin kuin kavereiden kanssa. Hän ei aloita asiat yhdessä, vaan hänellä pitää olla aika vahva oma sosiaalinen piiri, eli kaverukset. Ja tässä on vielä niin kuin tämä kaksonen, eli se on IT-ala, se on kaikki, mitä liittyy tiedonsiirtoon. Eli kaikki, mitä liittyy tiedonsiirtoon, Bill Gatesissa on vahva. Jos te luotte hänen historiansa, jo koulussa hän on aloittanut näiden ohjelmointia kavereiden kanssa, ja kavereiden kanssa hän perusti Microsoftin. Mutta katsotaan hänen elämän matkaa. Tässä on rahu. Rahu on siihen, mihin pitää pyrkiä, ihmisen pitää pyrkiä, mitä pitää saavuttaa. Ja rahu on just tuossa 5. talossa ja jousimiehessä. 5. talo on omat projektit. Kaikki, mitä ihminen tekee itse. Omat jutut, omat projektit. Jousimies on semmoinen, joka haluaa, niin kun, jousimies haluaa antaa mahdollisimman laajan tiedon ihmisille, mahdollisimman paljon ohjelmointia, mutta me tiedetään hyvin, että jatkossa Bill Gates on tehnyt rokotusohjelmia paljon ja ihan niin kuin toiminut ihmisen hyväksi. Mitä todista toi? Ja kun jousimiehen planeetta, hallitseva planeetta Jupiter on tuossa leijonnossa ja toisen talon kädessä, hän on tehnyt sen rahan takia. Hän tiennyt sitä todella paljon rahaa. Ja katso vielä 9. talo, koska 9. talo on just jousimiehen oma talo ja siinä on kuu ja oinas. Kuu on semmoinen merkki, joka tarkoittaa terveyttä, äitiä terveyttä ja kaikki, mitä hän on saanut, oppinut pienestä lähtien. Ja se on oinas. Eli hän todellakin niin kuin luo jotakin muiden hyväksi laajalti, joka muuta ihmistä maailmaa. Rappu meillä on 12 talossa ja sitten tuossa nousevassa merkissä 12 talo, kaikki mitä on salattu. Elikäs katkas ajatus. No niin, mutta varmaan palataan vielä siihen. Eli mä nyt on katsottu hänen karmansa. Jatkan vielä sen verran hänen karman niin, että hänen semmoinen Lilith, eli mustakuu, on tuossa 6. käden talossa. Hän on todella vaikea olla jossakin niin kuin alaisena. Todella vaikea tehdä itsekseen työtä, varsinkin tämä todistaa toi jousimies. Jousimies ei tykkää tiukoista säännöistä, ei tykkää työyhteisöstä, ei ollenkaan. Jousimies ei tykkää olla muiden alaisena. Samoin kuin kauris, joka on aika järjestelmällinen, mutta jolla on todella oma polku, omat tiet ja omat tavoitteet.
Tässä on ollut hänen karmansa. Eli jos toistan, hänen karmapolku on se, että hän aloittaa itsenäiset projektit, mene siihen yhteisöstä pois, aloita itsenäiset projektit laajan ihmisporukan hyväksi. Aurinko on katsottu. Katsotaan sitten hänen nouseva merkkiä. Mä vielä tarkistan. Ja. Nouseva merkki, hän katsoo hänen fyysistä matkaa. Eli minkälainen hän fyysisesti, miten hän on syntynyt, miten häntä nähdään. Nouseva merkki on ravussa, mutta aika pitkälti tässä on leijona. Ja tässä on Uranus. Onko se ravussa? Leijonassa. Rapu tarkoittaa ihmistä, jolle on todella tärkeä ne kotisuhteet, kotiolo. Ne enemmän olevat kotona, sitten yhtäkkiä ne menevät omien seinän sisältä pois ja tekevät jotakin suurta, mutta taas niiden pitää palata siihen niin kuin tiivisen oman nurkan. Ja tämä tarkoittaa, että Bill Gatesilla todellakin pitää olla oma nurkka. Se ei halua olla koko ajan julkisuudessa, vaikka se on, mutta ei välttämättä se on hänen tavoite. Nousevan ravun hallitsija planeetta on Kuu. Se on Oinaksessa ja 9. talo. Vaikka hän on todella koti-ihminen, hän saattaa tehdä pitkiä matkoja, hän saattaa matkustella paljon. Ja taas kun Kuu on se kahvaplaneetta, niin tarkoittaa, että hän haluaa saavuttaa aika paljon. Kun hän matkustaa siihen, että hän saavuttaa sen päämäärän, mitä hän on asettanut itselle. Sitten kun tässä on vielä leijona, eli ihminen, joka vaikka ei välttämättä halua, mutta on koko ajan julkisuudessa, varsinkin kun tässä on Uranus. Hän saattaa tehdä julkisuudessa jotakin semmoista, mitä muut ihmiset ei välttämättä ymmärrä. Mitä voi muuta oikeasti ihmisen käsitys ja ihmisen maailma. Hän oikeasti voi kääntää kaikki ylösalaisin. Mä katson myös vielä hänen vahvemman planeetan. Hänen vahvin planeetta on toi Venus. Venus meillä on Skorpionissa. Vahvin planeetta tarkoittaa se, että se on melkein se planeetta, joka on paljon vahvempi kuin aurinko tai kuu. Planeetta, jossa saa aikamoiset voimat. Ja se on Venus. Se on myös se on planeetta, joka tarkoittaa se planeetta tarkoittaa ihmisen oma nautinto. Mitä kaikessa on valmis tekemään, että hänen elämä on nautinnollinen. Se on toisessa talossa, kyllä. Hän haluaa näköjään kehittää oman suvun. Eli viedä se eteenpäin. Hän haluaa tehdä suvusta kuuluisan. Tai tuoda kunnian suvun. Ja Skorpioni, että hän haluaa tutkia enemmän toispuolista, tutkia kaiken okkultismia ja keinoilla mitä hyvänsä. Saturnuksen kanssa yhteydessä tarkoittaa myös se, että hän oikeasti käyttää keinot mitä hyvänsä. Hän on siinä aika järjestelmällinen. Sitten Kuu. Kuu on Oinaksessa. Kuu henkilökohtaisena merkinä tarkoittaa ne imprintit, joka poika tai lapsi on saanut äidiltä, mitä hän on oppinut, ja jälkeenpäin, mitä hän vaikuttaa hänen elämään niin, että se on ne on ohjelmat, mitä hänen on ohjelmoitu lapsena. Ja tämä just tarkoittaa, että hän on oppinut olla saavuttava. Hän on oppinut saavuttaa sen päämäärän, mitä hän haluaa. Hän ei pysähty, hän ei epäile. Hän tekee sen just sillä keinolla, tulee, näe ja voita. 9. talo tarkoittaa se, että ja vielä yhdistynä MC:n tavoitteet on korkeat. Hän on todella kunnianhimoinen. Hän saavuttaa sen, mitä hän haluaa. Ei epäilystäkään. Eli Kuu, Oinas, MC ja 9. talo vielä kaikki lisäksi se on laajalti, että se, mitä hän tekee, luo jopa uuden filosofian.
Se on niin kuin uuden maailman järjestelmä, mitä hän haluaa luoda ja saavuttaa. Katsotaan myös Merkuriuksen, eli minkälainen hänen ajattelu on, kuinka looginen hän on, kuinka hyvä muisti. Merkurius on tuossa vaassa. Todella paljon, vaaka tarkoittaa se, että hän todella paljon punnitsee ennen kuin tehdä päätöksen. Hän punnitsee kaikkia vaihtoehtoja, mutta sitten kun se päätä sen. Hänen mieli on semmoinen kylmähkö, eli hänellä on niin vähän tunnetiloja, kun hän ajattelee ja miettii ja pohtii asioita. Hän seuraa vähän niin kuin sivusta. Ehkä jopa voin arvata, että hänessä on, niin kun hän miettii jotakin, hän saattaa itsellä luoda niin kuin, mielikuvituskumppani, jonka kanssa hän keskustelee. Se ei välttämättä tarvitse olla oikea kumppani, vaikka vaan tarvitsee niin toisen ihmisen rinnalle. Mutta kun Bill Gates on introvertinen ihminen, niin todennäköisesti hänen mielessä on niin se sivusta näkijä, joka katsoo niin asiat sivusta ja jonka kanssa voi pohtia asioita. Hänellä on todella kehittyneet kommunikaatiotaidot. Hän pystyy niin kuin, punnitsemaan kaikki asiat tasavertaisesti ja sitten tekemään sen oikean päätöksen. Merkuriuksen hallitseva merkki on kaksoset, ja kaksoset on sekä 11 talo että 12 talo kärki. Kyllä, kun hän mieti, hän sitten, kun hän mieti niitä asioita, niin kyllähän niin kun, hänellä pitäisi olla jonkunlainen yhteisö, jonka kanssa voi pohtia, mutta niin kuin nähdään, vaikka yhteisö on hänellä ja tulee olemaan aika helppo löytää niitä ihmisiä, kenen kanssa voi pohtia, mutta hänen kuitenkin pitää pyrkiä siihen, että hän päättää asiat itsenäisesti. Ja myös tässä on 12 talon kärki. Moni asioita, mitä hän mieti, on myös jää hänen, niin kuin, hän ei välttämättä kerto monia asioita, mitä hän on päätänyt, mitä hän on miettinyt. Monet asiat jää salaan. Toinen Merkuriuksen merkki, hallitseva merkki, on neitsyt. Se on sekä toinen talo ja kolmannen talon kärki. Kyllä, hän on todella vahva. Hänen mieli, hänen ajatusmaailma, hänen pohtiminen on todella vahva. Hän on vahva ajattelija, hän on todella seurallinen. Hän osaa niin kuin, katsoa asiat kriittisesti, järjestää. Hänen mieli ei harpaantu mihinkään, niin kuin, mihinkään sivulle, vaan hän tiedää, niin kuin, kun hän ajattelee asioita, pohtii asioita, hän keskittyy niihin ihan täysin. Ja myös hän haluaa niin kuin, tehdä sitä, hän on suunnattu siihen, että hän tienaa rahaa. Eli kaikki, mitä hän niin kuin, ajattelee, se on myös on yhteydessä siihen, että miten sitä voi tienata. Venus, niin kuin sanoinkin, Venus hän on vahvin planeetta. Venus on se, että meidän oma nautinto ja kuinka me saavutaan se nautinto. Se on myynti, se on kauneus, se on rakkaus. Hänen semmoinen paikka, missä hän on hyvä olla, on hänen koti, hänen perhe, hänen sukujuuret ja skorpioni. Eli todellakin hän saattaa saavuttaa jotakin asioita käytämällä just näitä okkultismia ja näitä toispuolisia tietoja ja taitoja. Ja voin sanoa, että todennäköisesti ne tietotaidot on kulkenut hänen mukana hänen perheessä suvusta toiseen. Venuksen hallitsija merkki on Vaa. Vaaka on tuossa kolmannessa talossa ja neljännen talon alussa, joka yhdistää ne molemmat talot vielä enemmän. Ja toinen Venuksen hallitsijan merkki on on härkä. Härkä on 10. talossa
Eli hänen tavoitteet on tienata ja luoda ää, oman imperian, sanoisin noin, koska on kyse aika rikkaasta ihmisestä myös. Ää, vaikka hän ei välttämättä halua olla, niin kuin, ja hän ei tarvitse niin kuin, luoda kaikki niin kuin, muiden kanssa, mutta hän haluaa vaikuttaa yhteisöön ja haluaa olla niin kuin, se vaikuttaja, joka luo, joka niin kuin, johtaa muita. Johtaa muita. Rakkaudesta sanoisin, että jos puhutaan ihan rakkaudesta, sanoisin, että tällä henkilöllä voi olla aika skandaaliset naissuhteet. Hän voi vaihtaa naisia ja tulla jotenkin riitoja, koska se on Skorpionissa. Jos me tarkistetaan toi niin kuin 7. kumppanuustalo, kärki on Kauriksessa, hallitsee planeetta Saturnus ja Skorpionissa todellakin tarkoittaa se, että näissä suhteet on hänellä kuitenkin läheiset, tärkeät, mutta riidat voi olla kaikki hyvin, yhtäkkiä kaikki on huonosti. Varsinkin kun tuossa on Chiron, joka voi yhtäkkiä todella voimakkaasti rikkaantua ne suhteet, joka on jo menossa rikki. Eli voi olla niin kuin yleiset riidat ja voi olla niin kuin juttua kaikissa lehdessä ja kaikki sitä voi tietää. Mars-planeetta, miten hän oikein kerää voimia, miten hän käyttää voimia, minkälaisia voimakeinoja. Ja se on 3. talossa. Kyllähän mieluummin kaikki riidat, kaikki vaikeat tilanteet. Ensinnäkin hän käyttää siihen omia tietoja ja taitoja. Ja todennäköisesti hän on saanut niitä tietoja ja taitoja myös äidiltä, koska tämä Mars on yhteydessä äitiin. Mutta myös se on vaassa. Hän on todella diplomaattinen, jos on joku vaikea tilanne hänelle. Hän osaa arvioida tilannetta, hän osaa pohtia tilannetta ja hän osaa kääntää sen tilanteen hyväksi. Eli riitatilanteessa hän ei suutu, ei riitele, vaan hän kylmästi käsittelee se tilanne läpi. Ja koska hänellä on vahvat just niin kuin lakitietoiset juuret siinä, niin todennäköisesti hän osaa käsitellä se tilanne niin, että vaikka hän on väärässä, mutta hän on kuitenkin voitolla. Mars hallitsejamerkki on just toi Oinas ja vielä siinä on kuu. Kyllä äiti on siinä ollut hänen aika vaikuttava henkilö tässä, miten hän käsittelee ne asiat. Ja mieluummin äiti sitten ajaa hänen asiat läpi, jos jotakin tapahtuu, eikä hän itse. Oinas vielä tuossa 10. talossa. Hän on uraihminen ja hän luo sen uran, luo oman imperiumin. Kyllä. Ja koska se on tuossa Vaassa, mä vielä katon yhteys Venuksen. Tuossa on Nonnagon, eli semmoinen yhteys, että hän on liian kylmä. Hän on, niin kuin sanoisin, että hän ei osaa olla lämmin ihminen. Ja hän on todellakin, empatiakyky on ehkä aika vähissä hänellä. Mitä voi tuoda myös hänellä ongelmia, mutta mä vähän epäilen, että hän osaa niitä käsitellä, niitä ongelmia. Jupiter on tuossa Leijonassa ja toisen talon kärjessä ja yhteydessä Plutonin. Kyllä. Gates tuo enemmän omaisuutta talon. Hän laajentaa sen omaisuuden. Eli jos hän on syntynyt rikkaassa perheessä, hän tulee olemaan vielä rikkaampi. Kaiken lisäksi ajan kanssa, varsinkin kun hän täytyy joku 340, hänellä tulee olemaan todellinen vaikutusvalta. Ja kun se on leijonassa vielä ne 2 planeetta, vaikutusvalta on aikamoinen. Eli puhutaan jo siitä, että hän todellakin vaikuttaa siihen, mitä maailmassa tapahtuu. Katsotaan yhteys aurinkoon. Onko siitä? Ei ole.
Ei ole yhteyttä aurinko, mitä toisaalta se on meille hyvä, koska se tarkoittaa, että hänellä puuttuu se voimavara aurinkosta, eli hänen henkestä tässä niin kuin maanpäällisestä matkasta. Katsotaan sitten Jupiter, Saturnus. Saturnus, se mitä häntä tavallaan niin kuin kurittaa, se on semmoinen opettaja, se on sekä isähahmo, mutta se on semmoinen opettaja, joka ottaa meistä niskasta kiinni heitä veteen. Jos uit, niin saa sitten osatuida hyvin, jos uppot, niin anteeksi vain, olet upponut. Saturnus on 4. talossa ja Skorpionissa. Myös se tarkoittaa, että isähahmo hänellä on todella tärkeä. Ja myös se, että, tai niin kuin isähahmo tai mieshahmot, miessuku, hänellä on todella tärkeä, vanhempi suku. Ja se miessuku on just opettanut hänelle, niin kuin, miten tässä maailmassa selvitytään. Todennäköisesti myös opettanut jotenkin niin kuin, just näitä toispuolisen liittyviä juttuja, koska se on yhteydessä Veenuksen, toi Saturnus. Katsotaanko, onko muita yhteyksiä? Ei. Eli mä sanoisin, että isä on todella paljon käskenyt ja vaikuttanut, miten asiat menee. Uranus leijonassa ja vielä ensimmäisessä talossa. Uranus on jo sosiaalinen planeetta, mutta kun se on ensimmäisessä talossa ja leijonassa, niin tarkoittaa todellakin se, että Bill Gatesin tarkoitus on muuta tätä maailmaa kokonaisuudessa. Onko yhteydessä? Kaikki lisäksi keinot, mitä hän käyttää, ei ole se niin kuin hänen henkipolun johtavia. Eli maailman muutamisessa voi tulla ongelmia, mutta taas niin kuin sanoinkin, että todennäköisesti, jos hänen kartan käyty läpi, ne ongelmat on ratkaistu ihan sen mukaan. Mihin on vielä? 4. Myös Uranus ja Neptunus on 4. Ensimmäinen talo ja 4. talo. Jossakin vaiheessa elämää Gatesin on ollut vaikea olla kotona. Eli hänen omat tavoitteet voi olla eri kuin hänen perheen tavoitteet. Eli jossakin vaiheessa voi olla niin, että hän jopa erkaantuu perheestä, ainakin hetkeksi, mutta todennäköisesti palaa sitten takaisin, koska perheasiat on hänelle todella tärkeät. Sitten Uranus-yhteydessä, kun on todella vahva yhteys äitiin, äiti on vaikuttanut siihen hänen ajatusmaailman. Ja myös se, että minkälaisia keinoja hän käyttää muutoksen maailman. Myös kun Kuu on terveyden planeetta, joka liittyy terveyden ja näihin rokotuksiin, viruksiin sun muihin. Myös kun Uranus on yhteydessä Kuuhun, voi tarkoittaa se, että hän todellakin haluaa muuta tämän niin rokotussuunnitelma tai sitten niin viruspolitiikka. Tämmöinen voi olla esimerkiksi taitavalla lääkärillä, mutta koska Bill Gates ei ole lääkäri, mutta mä tiedän, että hän on luonut jotakin virus- tai rokotustutkimuskeskuksia. Uranuksen johtava planeetta on vesimies, tai merkki vesimies. Vesimies on 7. talo ja 8. talo. Keinot, miten hän muuta maailmaa, voi olla. Ensinnäkin hän käyttää, sillä tulee olemaan paljon kumppaneita, kun hän päätä siihen muuta maailman järjestystä. Mutta keinot voi olla myös aika mielenkiintoiset. Hän voi käyttää just toispuolisia tietoja, taitoja, 8. talo, ja vielä siinä on kalat, kyllä. Ja Neptunus on, tämäkin on mielenkiintoinen. Kalat on Neptunus on 4. talossa Vaasa, mutta tässäkin on puhuttu, että todennäköisesti hän on saanut aika vahvat okkultiset tiedot ja tuet jo perheestä pienestä lähtien. Ja sitten se on niinku sekstiili tuohon Jupiterin ja Plutonin, joka sitten se, mitä keinoja hän käyttää, vaikka ne ei ole ihan niinku tämänpuolinen maailma, toispuolinen, mutta se auttaa häntä laajentamaan
hänen mm, omaisuutta ja antaa hänelle aika vahvan vaikutusvallan tässä maailmassa. Neptunus kanssa, jos puhutaan Neptunuksesta, niin 4. talo, Neptunus on illusion, okkultisen merkien, ja se yhdessä toi niin kuin 3. ja 4. talon kaiken lisäksi, että tiedot ja perhe on aika laaja yhteydessä keskenään. Neptunuksen hallitseva merkki on kalat, ja se on 8. talo, okkultinen, toisten omaisuuden talo, isojen rahojen talo, kyllä. Se on hänellä niin kuin perheestä johtuva, mitä hän on saanut. Ja myös 9. talo, eli niin kuin lain tiedon talo, matkustamisen talo ja filosofian talo. Eli se, mitä hän on saanut perheestä, niin kuin vaikuttaa hänen filosofiaan ja siihen, niin kuin, kuinka hän liikkuu maailmaa, kuinka hän niin kuin käsittelee laajasti asiat. Pluto on todella sosiaalinen planeetta. Se on tuossa leijonassa. Muuten ei olisi niin kuin, muuten en olisi katsonut, mutta mä katson onko se yhteydessä. Se on yhteydessä tuohon niin kuin Jupiterin. Eli ne vähän niin kuin tekivät yhteisen planeetan. Eli se on vähän niin kuin superplaneetta sinänsä, että hänellä on vaikutusvalta ja hän laajentaa oman omaisuuden. Mitäs vielä voi katsoa? Kuu tekee opposition Marsin. Äidin kanssa voi olla riitoja. Myös se, vaikka hän niin kuin on aika kylmä, hänen mieli on aika kylmä, hän pystyy todella hyvin kylmästi pohtimaan asiat. Mutta jossakin vaiheessa voi tulla semmoinen hetki, että hän niin kuin syttyy, hän räjähtää. Kuu on väärässä asennossa ja väärässä merkissä, niin hän räjähtää. Se menee ohi ja se on taas se kylmä ihminen, mitä hän on. Kuu teki Uranuksen, kyllä, ja kun hän syttyi, hän haluaa niitä asioita muuttaa. Eli kaikki energiat, mitä hän saa sitä räjähtymisestä, hän käytä siihen omien tavoitteisiin ja maailman muutamiseen. Sitten, et karkaa. Aurinko. Aurinko tekee aspektit Uran, Neptun ja Lilith. Eli aurinko plus Neptun, mutta ne on neliössä, kyllä. Se, miten hänen henki on siihen, minkälainen henki on, sielu on. Ja sielun matka on ristiriidassa se, mitä hän tekee tässä fyysisessä maailmassa. Ja voi luoda hänelle aikamoisia esteitä välillä ja aika voimakkaita esteitä välillä. Aurinko ja Neptun on yhteydessä. Tarkoittaa, että hänellä voi olla selvä unia, hänellä on selvänäköisyyttä, hänellä on niitä okkultisia taitoja itsellä. Ja sama kun se tekee yhteyden Lilithin, vielä septil yhteyden Lilithin, tarkoittaa, että hänen taidot on aika vahvat, hänen niin henkiset taidot, okkultiset taidot on aika vahvat. Aurinko, kuu, Merkurius. Merkurius ei tee yhteyden kuin tuohon ketun ja rahun. Se, miten hänen karminen polku on todella paljon yhteydessä siihen, miten se purkautui siihen niin kuin hänen ajatusmaailmaan. Eli hän todella paljon mietti sitä karmista polkua ja se tietää, mitä hän kulkee. Hän suunnittelee sen oman karmisen polkun ja tien, miten hän kulkee. Parempi sanoa noin. Venus, 4 yhteydessä Saturnuksen, sitä on jo puhuttu. Tekee semmoisen taiteellisen aspektin Uranuksen. Joo, kyllä kun hän käyttää sitten niin kun sen energian, mitä hän on saanut omasta kuusta, ja joka hän käyttää sitten niin muutakseen jotakin asioita. Hän teki sitä aika taiteellisesti. Hän on todella, siinä hän osaa olla todella taiteellinen ihminen.
Ja Mars. Mutta siinä ei ole paljon yhteyttä. Mitä vielä voin kertoa tästä ihmisestä? Kumpaani, hänellä pitää olla aika järjestelminen, aika kova kumpaani. Kumpaani, joka todella niin kuin, pystyy saavuttamaan asioita, mutta aika vapamielinen. Kumpaani, joka pystyy myös luomaan jotakin uutta ja joka ei ole ihan kotirouva, ei missään nimessä. Hän ei pysty olemaan, niin kuin sanoinkin, hän ei pysty olemaan niin kuin, toisen alaisen. Hän on yksilö, hän ei ole toisen alaisen ihminen, mutta hän on todella niin kuin, yksilö ja vielä todella taiteellinen yksilö. Että hän saattaa olla, että hän vielä keksii asioita, että mistä me emme tiedä. Katsotaanko hänellä niin kuin, sisäiset motivaatiot asioihin. Tämä on mielenkiintoinen. Vaihdetaan noin. Eli sisäiset motivaatiot on, kuu on heti mennyt rapuun. Todellakin, jos katsotaan niin kuin sisäiset motivaatiot, kuu on yhteys MC:n, yhdistystalo, eli tämä on niin kuin uran yhteys ja vielä ravussa. Jossakin vaiheessa hän tulee luomaan niitä rokotusohjelmia. Rapu on semmoinen just, joka käsittelee terveyttä, kuu käsittelee rokotuksia ja viruksia. Kyllä, hänen motivaatio on kehittää rokotukset, virukset, mitä hän nyt kehittää. Miksi hän sen tekee? Mennään Jupiter ja Pluton. Eli miksi hän sen tekee? Syy on kerta kaikkiaan vain siinä, että hän haluaa tienata enemmän kunniaa, valtaa, rahaa, omaisuutta. Hän oikeasti haluaa. Nouseva heti on Skorpionissa. Eli se ihminen, vaikka se on niin kuin aika ylöspäin niin kuin suuntautua, oikeasti se ihminen on todella sisäänpäin ja suuntautua. Ja hänellä on todella omia ajatuksia mielessä, josta hän koskaan ei kerro muille ja muut eivät saa tietää. Ja henkisiä taitoja todellakin. Perhe, oikein vapaamuotoinen perhe, opettanut hänelle niin kuin vapautta ja antanut hänelle aikamoista vapautta, joka hän käytti hyväksi. Uran Venus on heti kaloissa, taiteellisia taitoja, henkisiä taitoja, todella hyvä intuitio, joka hän Saturnuksen avulla osaa oikein niin kuin järjestää ja hyödyntää. Eli sisäinen motivaatio on kuitenkin luoda jotakin, just niin kuin, joka liittyy, no kaiken lisäksi liittyy just siihen niin kuin, Ketukin on tuossa, liittyy siihen tiedonsiirtoon kyllä, mutta myös hän tulee olemaan, niin kuin hän luo joko rokotuksia tai viruksia, en tiedä, mutta sisäinen motivaatio on aika selkeä siinä. Katsotaan, missä on uudessa paikassa Rahu. Rahu on toinen talo ja toi jousimies. Toinen talo tarkoittaa rahan talo, eli todellinen motivaatio, mihin hän pyrkii, tai sisäinen motivaatio, mihin hän pyrkii, on rahaomaisuus. Katsotaan ihan mielenkiinnon vuoksi, mitä tuleva vuosi tuo tullessaan. Ja katsotaan vuosi 2024. Elikäs. Aikamoinen vuosi voin sanoa hänellä on. Kuu yhdistyy ketun, eli tulee olemaan jotenkin vanhoja ohjelmia. Hänen pitää palata vanhoihin menneisyyteen, vanhoihin johonkin tapahtumiin. Hän pitää käsitellä tänä vuonna menneisyyttä omalla tavalla. Lilith yhdistyy Merkuriuksen. Saattaa olla, mitä hän on vielä 5. talossa jousimiehessä. Saattaa olla se, mitä hän on keksinyt, mitä hän on luonut, niin ei saa niin kuin yhteisen
ei saavuta siihen tämän niin kuin päämäärä, ei, niin kuin, ei tule hyväksymään, yhteisö ei tule hyväksymään se, mitä hän on luonut. Varsinkin kun Mars yhdistyy tuohon rahun. Tarkoittaa, että todellakin hän pitää käyttää kaikkia voimavaroja ja voimakeinoja tähän hänen projektin hyväksytään tänä vuonna. Katsotaan vielä niin. Mennään. Mitäs vielä hänen tänä vuonna tapahtuu? Tässä Mars-yhteydessä Saturnuksen ja Venuksen neljäs talo, kyllä. Voimakeinoja. Kaikki lisäksi hän joutuu järjestämään oman mielen ja käyttämään niitä voimakeinoja. Hänen pitää kerätä kaikki voimavarat siihen, että hän saavuttaa päämäärän. Ehkä hänellä on joku uusi projekti, joka hän haluaa markkinoida tänä vuonna, mutta tämä vuosi on todella huono siihen. Nämä yhdistyvät. Katsotaan vielä. Katsotaan vielä auringon palu. Tänä vuonna. Katsotaan. Merkurius on yhteydessä Venuksen ja Saturnuksen. Kyllä. Hän joutuu keräämään voimavaroja, kaikki omia tietoja ja taitoja, että saavuttaa se, mitä hän haluaa aurinkona. Kuu ja rahu yhdistyvät. Tämä vuosi jotenkin myös hänen karmisen polun, tärkeä hänen karmisen polun kannalta. Hänen pitää miettiä ehkä asiat uudestaan. Kyllä. Eli tämä vuonna on se, että jos hänellä olisi joku projekti, joka hän haluaa tuoda esiin, niin en suosittelisi sen tekemään tänä vuonna, jos se olisi mun asiakas. Koska ei tule yhteiskunnan hyväksyntä siihen. Yhteiskunta ei kerta kaiken pysty hyväksymässä tänä vuonna. Mutta mä uskon, että Bill Gatesilla on omat astrologit, jotka kertoo hänelle sama. Katsotaan vielä, mikä olisi tänä vuonna vähän niin kuin vaikeat kohdat ja helpot kohdat. Alkuvuosi kesän asti, niin kuin huomataan, on punaisilla kaikki. Eli tämä varsinkin maalis ja huhti on hänelle ehkä semmoinen, että ei kannata mitään aloita uutta. Mieluummin kannattaa silloin pitää loman ja levätä. Vasta elokuussa alkaa jotenkin niin kuin kirkastumaan. Uusia ehkä projekteja, uusia tietoja. Kyllä. Ja uudet työt. Mutta ennen sitä ei, varsinkin niin kuin alkuvuosi, on semmoinen, että ei missään nimessä. Siinäpä se. Toivottavasti oli mielenkiintoista.